Moi! Me kerrotaan Tänään me kerrotaan vähän niinku meidän viime päivistä, meidän ihanista viime päivistä. Jörkunikaa. Mä en kerro sen nimeä. Eikö niin? Me oltiin niinku viime sunnuntaista asti meidän serkun kanssa. Silloin oli ton rippijuhlat. Meidän serkku tuli sinne. Se oli meillä yötä. Ei vielä lähti bussilla. Se lähti eilen, niin kun me lähdettiin eilen tänne. Niin. Mä oon luvannut sillä, että me nähdään ainakin. Niin. Kerran vielä tänä vuonna. Joten siis... Pitäisikö sunkin vähän kertoa tästä? Mitä? Sä et siis halua kertoa serkusta mitään. En hakkustella vaan. Ei. Mä en ole kiire hakkustella. Niin on. Täällä kiire. Niin on. Syömään. Juomaan. Niin on. Mä en syö. Miksi? Mä söin jo. Onko sulla anoreksia? Häh? Ei mitään. Mä söin leipää. Mut siis niinku meidän serkku, niin se on tosi ihana, mut silti sitä kiusataan koulussa. Et joo. Mä en ymmärrä nyt. Me valvottiin viime yö. Me valvottiin siis niinku, ei viime yö, Ei. siis toissa yö meidän serkun kanssa. Ja me oltiin niin hulluja. Kaikki meidän teidän pitäisi. Joo. Myös Tiina on täällä myös. Mutta siis... Missään tosiaan. Ja kello on muuten nyt siitä 15 vailla puoli 2. Me voitais taas muuten kuvata tuolla parvekkeella, siellä on kiva. Justiina ei vaan saa päästää sinne. Niin. Koska se yhden kerran hyppäsi jo tosta niinku siihen katolle. No niin, mennään. Ja siis tossa. Kaikki Justiina. Noniin, nyt jatkuu. Hei. Nyt me ollaan vähän kauempana. Mutta joo. Au. Niin. Annatko se viltin sen? Joo, mut Puistoa yhtä viikkoa. kello on Mä en kyllä kohta puoli 2. niin kuin mä vähän aikaa sitten sanoin. Älkää. Mikäköhän on viime päivistä? No valvottiin koko yöt. Me valvottiin melkein kaikki yöt, paitsi yhtä yötä me ei valvottu sitä ensimmäistä yötä. Me valvottiin siinä silloin johonkin ehkä 12 tai 1 ja muualla me valvottiin 3 tai 5. Niin. Et se oli tosi kivaa, mutta vähän vaan väsyttävää. Ja me meinattiin mennä trampallekin nukkumaan, mutta siellä oli niin märkä, niin ei me viittitty mennä. Ja nyt me ollaan muuten siis täällä isovanhemmilla. Sunnuntaisia. Ja meillä on kaikki eläimetkin mukana. Niin. Kiva kun mä vaan katon mun kynsiä. Kun ne on kerrankin tällaiset pitkät. Meillä ei Mut katon näitä nyt sitten. Meillä on eilen Niin, mut sitä ei nyt tarvi kertoa tuohon. Te tiedätte. Teitäkin.
Mutta, juu. Kello 1:30 kohta. Mut ei oo mitään sanottavaa. Toi on aika lyhyt video, jossa me vaan kerrottiin, että miten hauskaa meillä on ollut meidän serkunkaan. On meillä ollut jos vähän huonompaakin päivää, kun serkku yhdessä välissä vähän surustui ja mä suutuin pääsen noille. Kun ne jätti mut. Ja Ja me halattiin. kyllä me saatiin ne sovittua. Ja sitten me halattiin vielä serkkuun silleen oikein näin ja sitten tässä oli serkku. Ja mä lupasin silleen WhatsAppissa, mä lupasin silleen, että me tullaan vielä, tai minä ainakin tulen. Mäkin. Me ainakin tullaan sillä vielä viikoksi. Oh. Vielä viikoksi yöksi. Ymmärretty. Oikein. Hyvä. Mä vannoin sille. Voi kakke! Sinne kamera menee. Mitä serkku sanoo? Hyvä. Sano hyvä. Mut tämä oli pieni video. Yes. Moikka!